Hyvää päivää kaikille ihanille rakkaille katsojille. Se on Tupu täällä taas meidän kaikkien rakastamassa Plague Inc. videopelissä. Ja tänään me pelataan uutta lääkeversiota, joka tästä pelistä on tullut viimeinkin julki. Tätä on pyydetty todella paljon, mutta me en voinut tehdä tätä ennen, kun tää tuli virallisesti Steamiin PClle. Ja nää on muuten tehnyt paljon hyvää työtä. Nää on tätä maailman terveysorganisaatiota niin kuin lahjoittanut niille suuria summia ja ollut todella hyödyllisiä tämän asian tukemisen kanssa, joten suuret kunnioituksen osoitukset tämän pelin tekijöille tämän nykyisen tilanteen auttamisesta. Tämä on myös kaikille Plague Incin omistajille ilmainen tämän hetkisen maailmantilanteen ajan ja kunnes se on siis selvitetty. Mutta nyt me mennään pelaamaan tätä lääkemuotoa. Ja meillä on avattuna bakteeri, ja me en ole avannut täältä mitään, niin me ei niihin nyt kosketa. Ouch, nämä on vähän kovia nämä kasuaaliset, tai siis niinku nämä systeemit, niin mennään ensin normaalille ja katsotaan mitä tapahtuu. Uusille pelaajille, jotka haluaa nopean pelin. Me nyt käydään nopea peli läpi ja katsotaan miten tämä toimii. Kansainvälinen yhteistyö. Ihmiset rakastaa maskien käyttämistä. Ja sit taputtaminen sai käyttää. Jos sä nyt puhut tällä tavalla tästä, niin en voi oikein ottaa tätä tosissaan. Mennään normaalilla. Ja poliitikot on vähän siinä ja siinä, että miten ne ottaa tämän. Ja sitten ekspertteihin suurimmilta osin niin kun luotetaan ja niihin uskotaan. Ja nämä terveyssysteemit ei ole kauhean varaantuneita tällaiseen tilanteeseen. Eli mennään tällä. Ja paksu 9. Nyt loppuu. Meidän taudin nimi. Tubu. Tubu on taudin loppu ja me yritetään pysäyttää Tubu. Jos joku ei siis tiedä, me on vahingossa mennyt joskus, kun meillä oli 5000 tilaajaa, niin me on mennyt lupaamaan Tubu Podypilloveja. Heti kun tulee 50 000 tilaajaa täyteen, me yritän nyt estää sen, niin katsotaan mitä tästä seikkailusta tulee. Pystytkö pelastamaan maailman? Uusi sairaus leviää huomaamatta. Sinun tehtäväsi on pysäyttää se. Ota tilanne hallintaan, johda maailmanlaajuista systeemiä ja haukututtaa. Ehkä Tupu on väsynyt, sitä ei saa kukaan tietää. Ja sitten puolustetaan ihmiskuntaa vaaralliselta taudilta. Ja meidän pitää aloittaa jostakin maasta. Aloitetaan Suomesta. Ollaan hyvin suomalaisia ja aloitetaan Suomesta. Tauti näyttää leviävän aika nopeasti. Minun pelottaa, en tiedä mitä tehdä. Investigate outbreaks. Eli mun täytyy tutkia näitä taudin lähtöpaikkoja käsittääkseni. Mun täytyy rahoittaa tutki näitä outbreakkejä, jotta Jeesus, tää ääni on kovalla. Katsotaan, jos me saadaan sitä pois, tai hieman pienemmälle. Mistä sitä saadaan asetukset auki. Options. Audio. Työ voitte kaikki hieman rauhoittua. Ja laitan teidät jonnekin tänne, niin te olette varmasti fine. Ja meidän täytyy nyt investoida tähän. Mistäkö me saa se auki? Täältä. Eli kontrolli. Well understood. Does not need to be analyzed before. Okei, eli täältä löytyy kaikkea niin kuin juttuja siitä, että kuinka hyvin me ymmärretään sitä yskiminen. Joo, ja täällä on kaikkea näistä systeemeistä. Ja sitten niinku, että kuinka hyvin niitä asioita voidaan huomata ja kaikkea muuta, mutta nyt investigate outbreaks. Minun pitää laittaa semmonen pieni tiimi tutkijoita maailmanlaajuisesti tutkii näitä tautien outbreakkejä sun muuta. Deploy field operatives. Eli mun täytyy muodostaa mobiilitiimi tutkijoita, jotka pystytään laittamaan minne vaan näihin minun valitsemiin maihin. Ja sitten vahtii hieman tarkemmin tätä taudin etenemistä.
ja sitten hieman tiputtaa taudin leviämistä, kun se on siellä maassa. Otetaan se. Mikäs tää on? Ja sitten yhteistyötä valtioiden kanssa. Tehdään yhteistyötä valtioiden kanssa tai valtion virallisten työntekijöiden kanssa, joka... Että niin kuin tehokkaammin saadaan nopeutettua tutkimusta näistä taudeista ja että me saadaan asiat nopeammin hallintaan. Ja me saa vielä tämän. Hätähuolto. Ja sitten myös saadaan tänne paikan päälle käsittääkseni näitä erikoisammattilaisia auttaa henkilöitä, jotka on sairastunut, että asia ei niin nopeasti sitten leviä. Mutta nyt katsotaan, mistä on kyse. Me aloitetaan Suomesta ja me voidaan lähettää ensimmäinen tiimi jonnekin päin maailmaa. Ja, mulla ei nyt kauheasti ole tietoa, mitä tässä pelissä pitää tehdä. Mutta nähtävästi me voidaan esimerkiksi lähteä tänne. Ja me veikkaan, että olisi ihan hyvä. Täällä näyttää olevan eniten näitä mustia pisteitä, niin lähdetään suoraan sinne ja katsotaan, mistä on kyse. Tubu on löydetty, täydellistä. Uusi huolestuttava tauti on raportoitu Afganistanissa. Tutkijat sanoivat, että se saattaa levitä maailmanlaajuiseksi taudiksi. Ja nyt ollaan vaan niin kuin vähän huolissaan siitä, että miten tämä tauti leviää. Me saatiin tänne porukkaa ja täällä näkyy itse asiassa aika pahoja lukuja omasta mielestä. Täällä näkyy tämä prosentuaalinen taudin kasvu. Me voitaisiin hieman rajoittaa. Me voidaan vaan siirtyä maasta maahan. Koitetaan pitää tämä alue nyt ainakin rauhallisena. Meillä on lisää rahoitusta. Flurious Schemes. Ja sitten mun täytyy puolustaa töitä maksamalla palkkoja. Ja sitten niin kuin tää... Niin kuin maksan palkkoja, että tyypit saa niin kuin kaikkea juttuja, että niiden työteimejä ja kaikkea muuta. Niin tämä johtaa siihen, että ihmiset on tottelevaisempia niiden karanteeniasioiden kanssa. Otetaan se. Lääkeresearch, eli tutkitaan tätä rokotetta. Meidän täytyy aloittaa kehittää lääkkeen tekeminen. Tutkii mahdollisia näitä asioita, joita siihen tarvitaan. Ja täältä löytyy auktoriteetti 1. Ja sitten nopeasti annetaan sellaista niin kuin valtioiden johtajille tällaista hyvää informaatiota tästä taudista. Me veikkaa, että se on nyt tämä seuraava, mitä me tarvitaan. Ja nyt se alkaa hieman levitä muihinkin maihin. Ja se on hieman mielenkiintoista. Mutta kunhan me saataisiin niin kuin nämä alueet pysyä rauhallisina... Siirrytään takaisin tänne. Täällä on vahva tautinousu, niin koitetaan pitää se hieman rauhallisena, että nyt ei kaikki räjähdä niskaan. Täältä myös saadaan Outbreak Intelligence Units, eli kun nämä asiat lähtee leviämään, niin nämä tietää enemmän asioita. Annetaan... Ja pystytään entistä nopeammin tutkimaan näitä aiheita, käsittääkseni. Censorship, heavily tristic communication. Ouch, me voin sensuroida porukkaa. Se ei ole se, mitä me haluan tehdä. Ihmisten täytyy olla hyvin tietoisia tästä taudista, että niin kuin pitäisi antaa nopeasti hallintaan. Target economic aid. Ja me voidaan lähettää jonkin verran rahaa näille valtioille, joilla on hankaluuksia karanteenin kanssa. Ja sitten ne toimii kai paremmin, kun me tehdään se. Ja sitten work in this... Ja me vaan autetaan niitä käsittääkseni entistä enemmän. Ja sitten täällä on lääkkeen tekeminen. Ja sitten... Niin kun pystytään valmistamaan sitä lääkettä tulevaisuudessa, kun sille tulee tarvetta. Ja tältä me voin antaa itse asiassa rahaa valtioille, joilla on ongelmia nytten seuraavaksi, jos sille on tarvetta. Tubu leviää moniin valtioihin. Tämä kuulostaa huolestuttavalle. Tubu leviää moniin valtioihin ja...
Ja minun täytyy yrittää pystyä pysäyttää tää taudin leviäminen. Minun on sata varma, että miten minä pystyn tekemään sen. Onks täällä jotain informaatiota? Implement emergency reduce labor. Ja minä pystyn tutkimaan lääkettä nopeammin. Minulla on 2% tutkittu tästä lääkkeestä. Näillä kavereilla on täällä hieman hankaluuksia, joten autan heitä nyt rahallisesti, niin he pystyvät käsittääkseni hoitaa tämän asian. Tämä on hyvin tarttuva tauti, se on saanut enemmän tartuntoja kuin monet muut taudit maailmalla. Me on saanut hieman rajoitettua tätä taudin leviämistä täällä päin, mutta se ei nyt kauheasti auta, kunhan tämä... Okei, hetken sairastuneiden määrä tippui, mutta nähtävästi se nyt pysyy siihen. Keski-Australia on, tai siis, joo, Keski-Aasia on tämän minun taudin, tai siis tämän taisteltavan taudin niin kuin vallassa, ja asiat ei mene hyvin. Ja täällä asiat ei mene hyvin. Meidän täytyy yrittää auttaa niitä, että asiat toimisivat paremmin. Broadcast Global Bear or in... Ja nyt me laitetaan niin kuin maailmanlaajuisesti ilmoitusta, että hei, tämä tauti on tällainen ja meidän kannattaa yrittää... Niin kuin kansainvälisesti ilmoitetaan tästä taudista. Tämä näyttää Helsingille tai jollekin muulle pohjoismaiselle maalle. En ole varma, tai me ollaan Lontoossa ja me en tiedä mistään mitään. Mutta joo, sen jälkeen Infection Control. Me laitetaan erinäköisiä tautieksperttejä tuonne kentälle, ja sitten ne pystyy vahtii sen maan rajoja ja kaikkea muuta. Ja me ei oikein haluta, että se tauti leviäisi jonnekin. Me voitais siirtyä. Me en halua riskeerata kuitenkin, että okei, se on päässyt UK:hon, minulla ei ole enää mitään syytä. Kun me rupesin miettimään, että jos me saisin estettyä sen taudin leviämisen tätä kautta muualle Eurooppaan, mutta se ongelma saattaa olla siinä, että koska se pääsi EU:hun, niin tämän on nyt se pääsi tänne UK:hon, ja se on osa Eurooppaa siis, mutta joo, niin se pääsee nyt leviämään sitä kautta tuonne helpommin, niin me en ole kauheasti varma, että mitä me on tehdä sille. Täällä on karanteenit, ja me pystyn käsittääkseni käyttämään mun resursseja näihin, ja mie en tiedä, mitä mie voin oikein tehdä. Mie on hyvin hämmentynyt siitä, mitä mie voin tehdä. Käsienpesu. Promote good hygiene practices by making sure... Ja... Okei, okay, eli me voidaan laittaa ihmiset pesee käsiä. Ja tää on todella hyvä asia. Miksi mennä? Me olin vaan jatkuvasti tällä sivulla. Mutta totta kai meidän täytyy myös mennä tänne. Laitetaan Aasia-alerttiin. Se on todellakin sellainen ongelma niin kuin tällä hetkellä tässä tilanteessa. Ja meidän bännätään siellä lentäminen. Koska se on todellakin tärkeää tällä hetkellä tämän asian toimivuuden kannalta. Contact tracing, setup testin. Ja, eli kun ihmiset saa tartunnan, niin kuin, vähän niin kuin toimii niin kuin se tämänhetkinen vilkkusovellus, niin selvitetään, missä ihmiset menee ja katsotaan kaikkea muuta. Ja yritetään sitä kautta pysäyttää tätä tautia. Täällä tämä toimii todella hyvin. Tämä on tippunut todella paljon tämä prosentti, paljon ihmiset sairastuu. Ja nähtävästi kaikki ei ole välittömästi saamassa selkään tältä taudilta tällä hetkellä. Me ollaan... Nuori tyttö selittää siitä, että maailman lämpeneminen on vieläkin ongelma. Tämä on luultavasti viittaus Greta Thunbergiin siitä, että mitä hän on tehnyt. Mun auktoriteetti tippuu tällä hetkellä, koska no, tämä systeemi ei toimi niin hyvin kuin toivottas, mutta kyllä me saadaan tämä silti hallintaan. Me toivot, että mun peli jäi pauselle. Näin, mennään takas tänne, katsotaan. Meidän täytyy sulkea maarajat. Siis me on aika varma siitä, että meidän kannattaisi sulkea maarajat. Ihan vaan sen takia, että kun tätä hommaa ei nyt taida mennä kauhean hyvin. Mutta katsotaan vielä.
itse karantoituminen, todella hyvä idea. Annetaan, saaks tältä? Tää on se, mitä minä halusin etsiä. Eli siis, että ihmiset tietää tästä taudista enemmän. Se on todella, todella tärkeä juttu, että ihmiset tajuaa, mistä on kyse ja osaa välttää tautia. Ja sitten tutkitaan rajoilla sitä, että hei, se on tullut näistä tautimaista, katsotaan miten sulla menee, että jos sulta tulee tämä tauti, niin oot karanteenissa ja kaikkea muuta. Land border port screening. Mulla ei ole mitään silleen tuossa lentosysteemissä. Mä en uskalla nyt sanoa, mitä mä uskallan tehdä sille. Hätätilanne, valmistautuminen. Eli valmistaututaan siihen, että niinku tulee suuri määrä potilaita ja kaikkea muuta. Käsidesiä kaikille ympäri maailmaa. Siitä vaan, käsidesiä kaikille. Ja nyt tämän taudin leviäminen pitäisi olla hieman laskussa. Ouch, tää näyttää tosi pahalle. Hei, mulla on saatu täällä! Täällä tauti laskee todella vahvasti. Tuo on todella, todella hyvä asia. Laitetaan Eurooppaankin itse asiassa hälytysmien. Yhtään halua peleillä tämän asian kanssa. Jos mä olisin oikeasti niin kuin henkilö, joka on vastuussa kaikesta tällaisesta, niin te voitte niin kuin arvata, että mä ottaisin tämän todella, todella vakavasti. Nopeutetaan tutkimusta. Tutkimuksen nopeuttaminen on tässä vaiheessa todella, todella tärkeää. Ja nähtävästi jos... Aiks. Me ollaan nyt levitty ympäri maailmaa, ja se on... Se on todella huono asia minun kannalta. Ja sitten minun auktoriteetti tippuu, koska liian moni ihminen... Niin kun nämä asiat ei vaan toimi. Niin se nähtävästi on jonkinnäköinen ongelma. Target quarantine. First target country to shoot on board. Non-current will increase if the public thinks it's unnecessary. Eli... Tarketetaan näitä karanteeniasioita, jos ihmiset luulee, että se ei ole fine, niin sit se ei toimi tietenkään. Auktoriteetti 3. Emphasized global panic facing. Ja sitten sanotaan, että meidän pitää tehdä mitä tahansa, että me saadaan tämä tauti hallintaan. Koska siis se on oikeasti tärkeää. Kenttätutkimus siitä, että me saadaan asiat toimia nopeammin. Toimiiko tämä automaattisesti? Ehkä. Soft targeting quarantine. Quarantine now. Stamper. Mie sain tän. Eli mie pystyn kai pehmeesti targettaa karanteenia tai jotain muuta. Ja itse asiassa meidän täytyy laittaa tänne Pohjois-Amerikkaankin nää tilanteet, että hei, karanteeni. Karanteeniin vaan kaikki. Mitä näillä voi siis tehdä? Mie kai voin kai jollakin tavalla iskeä näitä paikkoja karanteeniin. Se on nyt siinä tilanteessa, että me uskalla siirtää mun Z-tyypit tänne. Me myös isketään siut karanteeniin. Näin. Me uskallan väittää, että me ollaan aika vahvasti nytten saatu tilannetta hallintaan, koska me saatiin nämä kenttätestit tänne. Mitä mä voin tehdä tässä vaiheessa peliä? Mä oon hyvin huolissani siitä, että mihin tää menee. Critical care management, eli siis ihmisillä tulee näitä oireita ja kaikkea muuta, niin isketään tuotulille. Mulla on täällä kai tiedoissa kaikkea jännää. Mutta mä oon saanut infection rate ja kaikkea muuta alaspäin todella paljon, se on todella hyvä. Tää peli on mulle vielä vähän uusi, mä oon satavarma tästä optimaalisesta taktiikasta, mitä minun pitäisi tehdä tämän pelin kanssa, koska minä en halua käyttää kauheasti rahaa kaikkiin abilityihin ja kaikkeen muuhun. Freeze all. Eli minä pystyn, että kun ihmisille tulee näitä kaikkea juttuja, mitkä niiden pitäisi maksaa, niin ei tarvikaan maksaa niitä tämän karanteenin takia, ja se käsittääkseni auttaa siinä, että ihmiset ei tykkää minusta. No sata varmaa, että millä tavalla. Adjust the new normal by providing funds to... Joo,
ihmisoikeudet vaan kuntoon taudinkin aikana, niin kaikki menee fine. Paitsi että ihmiset silti vihaa minua, koska minä nähtävästi osaa tehdä mitään tämän lääkkeen hoitamiseksi. Huomattava määrä ihmisiä on joutunut taudin uhriksi. Okei, me ollaan saatu täälläkin tilanne kuntoon. Seuraavaksi tänne. Tänne seuraavaksi. Nämä alueet on pysynyt todella hyvin kunnossa. Nyt me voi siirtyä tänne. Hoitaa asiaa. Joo, tää toimii todella hyvin. Tää, että me mennään tuonne kentälle. Ei sensorshipia. Ja sitten laitetaan ihmiset kollektiivisesti, kaikki ihmiset vaan tutkii tätä systeemiä todella hyvin. Ja contact tracing 2. Käytetään puhelimia siihen, että me löydetään nämä taudin aiheuttajat ja kaikkea muuta. Omasta mielestä siinä tilanteessa, kun melkein 10 Suomeen ihmisiä on kuollut, niin on ihan hyvä ottaa käyttöön tällaisia systeemejä. Balkan States. Väitätsi, että Viro on mennyt tuhoamaan ihmisiä, jotka on ollut sairastuneita? Tuo on hyvin radikaali vastaus omasta mielestäni. Nämä maat on itse asiassa yllättävän hyvin hallinnut tätä tautia. Paitsi että se nyt alkaa levitä tänne, ja minä voisi sallia sitä, joten me lähdetään tänne päin puhdistaa aluetta. Mun auktoriteetti tippuu todella vahvasti. Mä en ole sata varma, mitä tää peli haluaa, että mä teen. Miten mä nostan mun auktoriteettia? Tää on hieman ongelmallinen. Mä en ole sata varma, mitä mä voin tehdä. Mä en ole varma, että jos me... Mä en ole sata varma, että mitä me kannattaa tehdä. Tällä hetkellä, että ihmiset ei vihaisi minua niin paljon. Tää on hyvin monimutkainen kansallinen stimulus check, että ihmiset saa jatkuvasti palkkaa. Voitteko te olla vihaamatta minua vähemmän? Mä en tiedä, mitä te haluatte minusta, ihmiset. Mä en todellakaan tiedä, mitä nää haluaa minusta. Jaiks, täällä on lähtenyt homma vähän karkuun. World is losing faith in your... Mä en tiedä, mitä tää peli haluaa minun tehdä. Miten mä nostan minun auktoriteettia tässä videopelissä? Mä oon... Hyvin. Laitanko me vaan kaiken lockdowniin? Asiasta ei keskustella, kaikki vaan menee lockdowniin, niinkö? Tää on pahempi kuin rutta. Tubu ei nähtävästi osaa vaan pelata tätä. Mitä pitää katsoa joku tutoriali siitä, että miten mien menetä noin paljon auktoriteettia tässä videopelissä? Hyvin mielenkiintoinen systeemi. On täysin uusi tähän peliin, joten mie en... Ihmisiä kuoli liikaa siihen, mutta miten mä olisin voinut estää sen? Mie yritin parhaani. Kokeillaan uudestaan. Ja mennään kasuaalisella, koska mulla ei ole mitään ymmärrystä siitä, miten tää peli toimii. Palataan asiaan kohta. Okei, mie on vielä kerinnyt tässä uudessa runissa kauhean pitkälle, mutta mie on mennyt välittömästi siihen, että mie laitoin koko Euroopan karanteeniin. Jos... Sieltä tulee mitään ilmoituksia siitä, että siellä on tautia. Laitetaan välittömästi lentoportit kiinni ja välittömästi meritiet kiinni. Ja sitten me pidän huolen, että tyypit on todellakin tietoisia siitä, mitä täällä tapahtuu. Ja sen lisäksi me nostan nyt hieman tätä niin kuin systeemiä siitä, että hei, ihmiset pystyy hieman tarkemmin olemaan kiinni tässä systeemissä. Ja sitten Balkanit pitää kansainvälisen pusupäivän nähtävästi, ja se ei ole kauhean hyvä. Ja sitten Tubu leviää edellä ympäri maailmaa, ja koska se leviää tuonnekin, niin Afrika menee alerttiin, ja jos siellä tapahtuu mitään tällaista, niin maarajat kiinni.
Afrikassa maarajat on tällä hetkellä, tai Australiassa, Afrikassa, nimenomaan Afrikassa, Tupo ei ole kauhean hyvä tässä pelissä nähtävästi, tai ylipäätään geologiassa, niin laitetaan maarajat kiinni, koska siellä ei niin kauheasti ole noita muita paikkoja. Miten työ pääsitte tuonne, kun me suljin tämän jo kiinni? Ihmiset ei ole kauhean tyytyväisiä tähän systeemiin. Ne miettii, että mun rajoitukset on turhia. Jos teistä tuntuu sille, että nämä ei ole tarpeellisia, niin fine. Otetaan se pois päältä toistaiseksi. Mutta jos teille käy jotain hassua, niin se ei ole minun syy, okei? Kenttätutkimus. Hätähuoltoa ihmisille tuolla kentällä. Täällä asiat on toistaiseksi hyvin. Onko meillä mitään maata, jossa asia olisi levinnyt tosi pahaksi? Ei ole mitään ilmoitusta siitä, että olisi mikään super... Tauti on levinnyt ympäri maailmaa. Jos tässä tulee kauhean hankala, niin meidän täytyy oikeasti hoitaa tätä asiaa paremmin. Uusia sairaaloita välittömästi rakennetaan, hengitystukeminen ja sitten nesteytyshoito tai joku nestehoito ja sitten kriittinen hoitosysteemi. Ja tällä hetkellä se on about kaikki, mitä me tarvitaan. Mulla on lääke todella. Missä jonkun kombon? Oh no. Eli nämä minun työntekijät maailmalla levittää tätä. Saanko me jostakin? Taudin tätä leviämistä, testaamista ylemmä. Eli nämä on vaan tapauksia, joista me käsittääkseni tiedän. Ehkä. Jos me ymmärsin tämän pelin oikein. Infection control. Minä olen satavarma, että mitä me voin tehdä. Hetkinen, lisäättekö te tuota tautia nyt sillä, että olette tuolla maassa? Ensimmäinen taudin aiheuttaja löydetty Italiasta. Ne sanoi, että niin kun ne löyti sen taudin aiheuttajan. Ja mun lääke on melkein valmis. Mä otin todella aggressiivisen lähestymistavan tähän systeemiin. Me lähdin todellakin siis niin kun ikkunasta lääkkeen tuotannon kanssa. Ja mun täytyy pitää huolta, että sit kun tää asia hoituu, niin sit kaikki on tietoisia tästä aiheesta. Lisää tutkimusta siihen, että missä tauti menee ja ketkä sitä levittää. Ainakin tällä hetkellä. Okei. Mulla on bottlenecki siinä, että tän lääkkeen tuotannossa. Minun täytyy, koska ihmisillä ei ole niin kuin nämä lockdown-systeemit, ne ei tykkää siitä, koska ne on mitä ne on, niin minun täytyy antaa niille hieman lisää rahaa niin kuin elää, että ne... Balkan States. Missä on Balkan States? Täällä. Me siirretään minun nämä aputiimi suoraan sinne, niin ne pystyy tappelemaan sen taudin kanssa hieman paremmin. Nyt kaikki menee niin pitkään hyvin, kunhan minä saisin tämän lääkkeen tuotannon korkeammalle. Ja nyt tämä taudin hallinta ja Outbreak Intelligence Unit, noin. Ne on tällä hetkellä käsittääkseni jollakin tavalla toimivia. Mun auktoriteetti tippuu huomattavasti. Mitä työ haluatte minusta? Tämän taudin tappavuus vaikuttaa mun toimintaan, joten mun täytyy nostaa mun tätä ihmisten hoitoa. Eli tää taudin kuolettavuutta pitää saada alas paljon. Improve the rhythm. Okei. Eli tää taudin hoitaminen helpottuu huomattavasti. Ja sitten... Ja sit mun täytyy pitää huolta, että suurin määrä ihmisiä, ketkä vaan pystyy, niin selviää hengissä tästä taudista. Ja sitten käsienpesu, tai siis käsidesi,
laitetaan ympäri maailmaa jakoon, niin tuo taudin leviäminenkin helpottuu huomattavasti. Mulla on saatu tää paikka hoitoon. Ylipäätään täällä näyttää hyvälle. Mennään takas Espanjaan, koska siellä minua oikeasti tarvitaan tällä hetkellä. Mun auktoriteetin ei pitäisi tippua näin nopeasti, vaikka... Siis mä teen parhaani tällä hetkellä. Tällä hetkellä, että maailmalla ei menisi huomattavasti. Paikalliset lockdownit, no on todella hyvä idea. Social distancing. Tän taudin kuolettavuus huolettaa edelleen. Sain siis miettää, että en saa lääkkeen tuotantoa nostettua, koska asiat ei mene hyvin. Mun auktoriteetti nousee tuolla tempulla. Kyllä, me saisin plus 20. Karibian johtaja on laitettu lääkäriin. Missäs meillä menee huonosti? Missä meillä menee huonosti? Meillä ei ole mitään sellaista super pahaa paikkaa tällä hetkellä, kai. Paitsi täällä. Mennään sinne välittömästi. Se on paikka, jossa oikeasti taidetaan tarvita hieman apua tällä hetkellä. Ja nyt ollaan ruttotasolla menossa tällä hetkellä. Ei kauhean hyvä minun kannalta. Auktoriteettia ylemmäs. Ja se, paljon ihmisiä tähän kuolee, niin pitää saada alaspäin. Käsienpesu. Isketään se tulille. Me ollaan saatu tää paikka hallintaan. Täälläkin itse asiassa asiat menee todella hyvin nyt tällä hetkellä. Ehkä. Lääke on saatu toimintaan. Ja tää rokote leviää maailmanlaajuisesti tällä hetkellä. Paljon porukkaa kuoli tähän tautiin. Hups. Me en tiedä, miten olisi nyt voinut tehdä paremmin. Tupu on kuitenkin saatu pois maan päältä. Tää on hyvin mielenkiintoinen peli, ja mun täytyy parantaa mun strategioita tän pelin edetessä. Mut hei, kiitos, että katsoitte ensimmäisen videon. Tää on todella mielenkiintoinen skenaario. Me pelaan tän ite vielä pari kertaa läpi, et mie ymmärrän tästä paremmin. Mut hei, nähdään ensi videon parissa. Toivottavasti nautitte. Nähdään maanantaina tai tiistaina, milloin mie taas teenkään toisen videon. Ja siihen mennessä pitäkää kivaa, tehkää, kommentoikaa jotain, tykätkää tai jotain muuta. Ja pitäkää, en tiedä mistä mie puhun. Näkemiin, ihanat rakkaat katsojat. Pup pup. Noin, mie hoidin tän paljon paremmin tällä kertaa. Siis, tää meni todella hyvin. Nyt mie ymmärrän, miten tätä peliä kuuluu pelata. Ei niinku... Me olevinani pelastin aika paljon ihmisiä. Meni paremmin kuin aikaisemmin. Onlikin.